sä ikinä miettinyt, miksi susta tuntuu silleen, että sä et pääse lähemmäs sun unelmia tai tavoitteita? Tässä on 3 syytä, miksi sä et menesty tai miksi susta tuntuu, että sä et menesty. Jos sä hengaat väärissä porukoissa päivittäin, sä hengaat semmosissa porukoissa, missä ne ei joko puhu rahasta, menestymisestä tai ylipäätään elämän parantamisesta, niin sä oot väärässä porukassa. Jos ne tekee kaikkea muuta, paitsi parantaa sun elämää tai sä parannat niitten elämää, niin te teette jotain väärin. Esimerkiksi sä käyt salilla, se on elämän parantamista. Sä poltat, se ei ole. Sä et pidä huolta sun päivittäisistä tavoista. Jos sä joka päivä teet todella huonoja valintoja, sun arkipäivät vaan kuluu scrollaamalla, syömällä paskasti, ei liikkumalla, sä otat nämä perusjutut, niin silloin älä odotakaan, että mitään suurta tapahtuu, jos sä et muuta mitään sun arkipäivässä. Arkipäivä on kuitenkin semmonen juttu, joka kertoo meidän elämästä aika paljon. Sun itsekuri ei ole riittävän hyvä. Sanotaan tälle, että jos sulla on todella korkea motivaatio välillä, mut sit kun sä tarvisit sitä itsekuria, sulle ei sitä oo. Sua väsyttää, sulla on paska olla, ja sitten niin sulle on itsekuri, niin mitä sä teet? Sä meet niihin paskoihin tapoihin, sä rupeat scrollaamaan, sä syöt paskasti, sä niin kun meet niihin huonoihin tapoihin takas, mutta kun sulla on itsekuri, sä teet sen työn riippumatta, halusitko sä sitä vai et.